Tänään minä... No, nyt minä jään sukeltamaan kaupan. Mä esimerkiksi tänään. Hei, me tullaan mun kaverin kanssa. Joo, niin tullaan. Me ollaan niin rumia, että meidän oli pakko tulla. Teko rumi. Olette aika kauniita. Ei olla. Ei niin. Ihan sikarumia. Niin. Että me tultiin trimmattavaksi ensin ja sitten muodon vaihdotuksen. Sepä hyvä. Tulikaan. Missä on trimmaus? Se on tämä A-huone. Okei, mä menen. Ei, minä asia teillä on. Tulin trimmattavaksi. Okei, aloitetaan. Menipä siihen, niin aloitetaan. Menipä siihen, niin aloitetaan. No miten mä nyt teen? Mä tulin jo sieltä trimmeristä. No, otan se tässä, koska sä menet sinne. Mene sä vaan eka sinne. Mä tuun sit, saaks ottaa kotieväksi? Miksei saisin? Hyvä. Mä olen vähän valaisempi. Ai hei, anteeksi, tuli tunki. Joo, tiedän tuli. Laitapa nuo lasit päähäsi. Miten ne laitetaan? Mä tiedän miten. Etkö tiedä miten niitä laitetaan? Minä voin näyttää vähän. Kyllä mä uson, titikki. Mä käyn täällä tuolla vessassa. Onks ne lasit pakolla? No on! Ja nyt nää tyhmät lasit on. No sit mä laitan tässä aineet sun päähän. Oliko tää jo hyväksi tää aine tulee? Joo. Sä voit mennä tuonne veteen. Oo sillä vähän. Rumaa! Toi mun enti... No, näin meidän kesken. Toi on maailman rumiin potilas. Milloin mä pääsin täältä pois? Hei, milloin mä pääsin täältä pois? Hei, mene takas sinne, tai se on.
Mä käyn hakemaan penkin. No. Ai, hui, kamala. Miksi meillä teille pyllyä? Olet valmis. Onks mä valmis? Onks mä kaunis? Erittäin kaunis. Olet erittäin kaunis. Mistä mä saisin pyyhkeen? Mä listelen vielä vähän aikaa. Saat sit pyyhkeen. Saanko mä milloin pyyhkeen? Mulla on aika tämmönen... No valitettavasti minulla ei ole nyt, mutta kyllä sen siellä voit kuivitella. Okei. Okay. Hei Kamu. Ai hei, mä menen nyt sinne muodonmuutokseen. Hei moi. Moi. Kiva kun tulit. Miksi täällä on märkältiin? No kun täällä kävi äskenkin. Täällä mä käyn vessin laittamaan. Jos mä ei pysy mun päässä. No, nyt on. Nyt sä voit mennä sinne, okei. Toi on nyt melkein. Ruma. Mä en siis yhtään tiedä, miksi eläimeksi se tapahtuu eläintäkin. Sellaista, että se tapahtuu vaikka eläintä. Ai, olet vaihtanut muuta. Onks mä jo kauhea? Ai. Onks mä joku kauhea eläin? Mutta olepas siellä vielä vähän aikaa. Siellä voi käydä vähän pesua. Onks mä kauhea eläin? Enhän mun mikään satuprinsessa. Enhän mun mikään satuprinsessa. Missä on peili? Missä on peili? Älä itke. Missä on meidän peilit? Valitettavasti meillä ei ole peilejä. Kaikki ovat varastettu. Mitä? Eikö mä saa tietää, mikä näköinen mä oon? Eikö mä saa tietää, mikä näköinen mä oon? Onks mä ruma? Onks mä ruma? Onks mä ruma? Sanokaa. Nouse ylös, et sinä ole ruma. Mikä eläin mä oon? Mikä? Mikä mä
Sinä olet pupu ja keltainen ja sellainen kaunis. Ai kiitos. Ja sä oot Bambi. Et sä vihaan Bambia. Onks sä Bambi? Onks mä Bambi? Ja. En kai mä oon Bambi. Sanokaa, että hui.